Mä katoin mun kanavan näyttökertatilastoja ja mä näin, kuinka menee päivä päivältä vaan olemassa. Okei, älkää välttäkö tästä, mutta siis muuten kyllä menee aika huonosti. Sitten menin katsomaan, että mitkä on mun kanavan suosituimmat videot. Reagoin seuraajien kalleimpiin tavaroihin. Reagoin seuraajien joululahjoihin. Reagoin seuraajien outoihin tavaroihin. Tässä on selkeästi joku juttu, että aina kun seuraajat liittyy jotenkin tähän videoon, niin silloin tulee paljon viewsseja. Sitten menin katsomaan mun videoiden kommentteja. Ja mä huomasin, että tosi monella on joku tämmönen Fortnite-kuva niitten profiilikuvana. Siinä on. Tässäkin on vielä lisää. Siinä on Utopia. Fortnite. Nyt mä keksin, että jos mä teen videon, jossa mä pelaan seuraajien kanssa Fortnitea, niin sillä saa varmasti tosi paljon näyttökertoja ja YouTube-massia. Okei, en tee videota näyttökertoja tai rahan takia, mutta no, ajattelin, että voisi taas pitkästä aikaa pelata Fortnitea, koska nimittäin mä en ole varmaan 3 kuukauteen pelannut Fortnitea silleen kunnolla. Tai mä nyt jonkun yhden pelin saattanut pelata jossain välissä, mutta en mä niinku ole melkein ollenkaan pelannut sitä tässä näin lähiaikoina. Niin kokeillaan vähän Fortnitea ja joo, nauttikaa videosta. En tiedä voiko tästä nauttia, mutta no, kattokaa tää video kuitenkin. No niin, nyt laitetaan täältä, että laitetaan, että public. Miten mä saan sen publikiksi? Tästä. Ja nyt odotetaan Jonnajen tulemista. Sori kun mä sanoin teitä Jonneiksi, mutta te ootte Jonneja. Sitten 2 Jonnea vielä lisää. Moi. Moi. Pitää tehdä Fortnite-videot, että saa viussa jo. Joo. No, minne hypätään? Oisko riitelevä? Onkin tää voitto, niin sä voit laittaa hyvää otsika. Joo, voitin Jonneen kanssa. Joo, hyvä. Joo, katsotaan nyt. Ja vaikka et voittais, niin sitten voit laittaa klippeitin, niin siltä saa paljon. Oi vitsi, tää yksi ampaa mun perässä. Joo, jee. Jee. Jee, jee. Mitä Hakkasen tulee sitä äijäus? 4x20. Sitten joku ihan kaveri tulee vaan tuossa osaan kautta. Juu. Täällä ei ole yhtäkään osetta täällä talossa. Hei, tää ja tanssi. Nice. Nokki. Se stukkas nyt sen ballon. Tää on meillä vitsin Klingerillä. Mä oon ihan lovel. Tää on kunnon Opex Legends matkinta tää. Käy reboot tässä. Se on se vitsin kortti. Niin se kyllä onkin. Mitä tää toimii? Tällä lähtee Fortniteista. Se pingisysteemi kiertystyy pingaa aseen ja se vastustaa sekin ihan suorata. Niin. Just kun Apex Legendsista tulee silleen suosittu, niin sitten... Niin, sit pitää tehdä ilmanen Battle Pass ja kaikkea kyllä. Pelaatteko te vielä tätä silleen niinku aktiivisesti? No mä nyt ihan kahteen. En mä niin paljon kuin ennen. Joo. Mä vähän kyllästyin tähän, kun päivittyvää huonompaa suuntaan. Se on kyllä totta. Joskus päivitykset tähän sairaan rasettavia. Mulla on ponnäkö. Täällä on sulla Raideri on näitsi voittu. 1400. Ai 1400. No mie vaikka katsoa Fortnite-trackerista. Joo, okei. Raiderihan voi kärryä meille, saa Topille hyvää otsika. Joo. Joo. Sitten pitääkö tilata mun kanava sieltä. Shoutti. Paljon sun on tilaaja? Eiku 260. Topille meni tänään 6. Niin. Toppi sai tänään kai 16 koo täältä. Tuo 106. Katsojille sellainen varoitus, että tää saattaa vähän lagata, koska mä en yhtään näitä tänne tallennusohjelmalla ole kun se ehtinyt säätää, että varmaan tässä pelissä vähän lagaa tää. Mut seuraavassa ei niin paljon välttämättä. 400. Joo. Nokis yks. Tässä siis oli se yli 200. Tässä siis olis 0 mulla. Mulla oli tästä 40 voittoa. Laskeessa voi kattoo Fortnitesta. Mä just tulee skuti päin naamu. Tää pitse on just. Yhteen 3-1. Se 8-6 sillä joka alalla. Se siellä alhaalla oleva on musta. Se musta. Mistä päin? Tää tulee ilmapallo. Ei täällä buildeessa.
se botsa sitten se. Varokaa, siinä on sen toisen trappi. Hyvä! Ei tää mennyt se tuli. Rebootakkaa. Mikä sä oot? Hei, kuka siinä rebuttaa? Stoppatkaa, stoppatkaa. Ei, nyt me voidaan rebuttaa 2 minuuttia. Toi tuo yks on lovitus. Teen niinku 90 lämää. Loppu AR-kudu. Selkeesti häkkireitä takia. Sitten mä olet tekee tuli tänne. Loppu AR-kudu. Ei oo raksaa. Se on tyyppi! Se on banaani. Oli jo matka tuolla. Tanssi! Mitä? Miksi ei tanssi? Ei vaan se ottanut mun. Me joudun lentää tähän keskelle kenttää. Ei hyvä. Miksi ei Fortnitessa enää nykyään löydy aseita mistään? Joo, kiva. Edes. Joo. Onko muut sieltä alas vai mistä? On siellä kai joku. Siihen tuli jostain 2 eri tiimistä tyyppejä. Yksi knokatti, että knokkasi yhden. Joo. Siihen meni. Mikä video ajattelet tän seuraavaks tän Fortnite-videon jälkeen? No ihan varma. Varmaan joku vlogi tai joku. Vlogi on ihan jees. Niitä on helppo tehdä. Mene, että on kiva kattoo. Joo, tee siellä tunnin video, niin tulee hyvä tiukuma sitten. Joo, saa pari lisää mainosta. Se on monta mainosta. Täällä ei oo 10 minuutissa 2 mainosta vähintään. Joo. Se nyt on amatöörimäärä, pitää ainakin 5 olla 10 minuutissa. No juu. Paljon maksimme, kun on laittaa 10 minuutissa. No kun niitä periaatteessa voi laittaa vaikka 100, ettei niitä kaikkia sitä tuu siihen. Ei tuu. Ei välttämättä ne mainokset, joita ei joku laittaa, ei ne tuu välttämättä ollenkaan. Niistä näkyy vaikka 2. Polari vai Frosti? Frosti se on paljon. Niin, mutta ei puuttula sitä mitään. Juu. Tylsä mennä. Me ollaan tapon challenge. Joo, ei se oo mikään haaste, se on ihan perus pelitaina. Juu. Niin, ilman asetta. No ei kaikki katsoa tiedoksi, mä pelaan nyt silmät kiinni. Mun facecam meni rikki, mutta mä kuitenkin pelaan silmät kiinni. En oikeesti pelaa. Kauan sul kestää tuli editoida tällainen video? No ei tää mene kovin kauan. Ei se editois sitä. Joo, laitan leikkaamattomana nää kaikki. Laittaa klipin peräkki. Joo. 720p laatua. Joo. Hyvä tula. 360p. Ei, kun 240. YouTubes voi lataa niitä videoita, jos on premium. Siellä lukee keskitaso 360p. Joo, premium on tullut. Ei, mä tipuin tuolta, että mä menetin. Joo. Siis Nipuksen kanava on kasvanut ihan jäätävästi tässä. Se tekee niin paljon 10 minuuttisia videoita, että... Mitä vitsi? Joo, kiva. Osuin sen saata. Sitten hevonen nauro silleen. Oho! Vedin nauro silleen. Sillä oli se emote. Hyvä, ei niin. Hyvä. Joo, puska. Se on puska. Niin minä olen joutunut, en huomannut.
Oi, nice, nice. Chapu. No. Ei oo aimi oikein kunnossa nyt. Äkää mun rebu. Mitä tää teki? Mun rebu-kortti menee 5-10 sekkaa. Eiku nyt mä tiedän clickbaitin. Semmonen, että... Kuopsiin. Ei, kuolin. Mitä täällä on toinen siinko? Ei, joo, sä saat... Sä menit minee. Täällä on... No niin, täällä on sulle siinko. Tämä. Tää on hyvä. Mikä tää? Se on niinku parempi. Ai huu. Joo. Nousa se, se on hyvä. Se ei ole kyllä. Se on ihan varma. Okay. Me ollaan jo top 10. Täällä on melkein voittu. Oho, vähän hurjaa. No ikinä ollut. Joo. Täällä on joku ihme. Ammuko sinkoa sinne? Ei tarvaa. Tää on aikaan puolustettu tässä. Jaa. Voiko sä lähteä ihan... Kuitenkin, jos mä en muistanut vastaa jos. Meni hyvin. Minulla on mikki. Älä huuda sen. No, sun edestä voi ottaa pois kumminkin. Jos onks sulla mikkiä. Mulla on mikki. Mulla on mikki. Saa ottaa kauemmas suusta, sun ääni on ihan järkyttävä. Joo, mä tiiän. Toppi, sä voit mutettaa sen suoraan, niin... Sitten sä hyvät YouTube-massit siitä, että meillä on 4. kuudes. Joo, eikö mun pitää saada... Mun pitää saada jotain hauskoja... Semmosia Jonnejen hetkiä. Aa, sun pitää laittaa otsikoksi. Jonne huusi koko matsin. Niin, nyt Topille kaikki tapot. Joo. Sitten se on hyvän peli. Mä äskeisessäkin pelis. Mites sillä ne oli 1 tai? Voi mulla 2, tai en mä muista. Voin tarkistaa tallenteelta. Niin. Oho, mä osuin jotain. Printmotor.com kautta topi.store. Muistakaa käydä, ihmiset. Joo, kiitos kun sanot, mun ei tarvitse ite mainostaa. Joo, pitää mainostaa. Sitten kukaan ei voi kato valittaa, et sä oot... Niin, mainostat aina. Niin. Niin kun mä en niin, ite mainostaa. Mulla oli 1 tapa. Tosi hyvä peli oli. Joo. Oli. Lisää tämmösiä. Ja joku voi kato mennä luuttaamaan ainakin muualle kuin pliisentti. Luutit alkaa loppumaan. Joo. Mä löysin vihreän pompu. Wow. Löysin riuttikon, pitäisikö tää laittaa Topille, niin pääsee karkuun. Älä kiusaa. Ei oo kivaa. Tuu lahjat tänne sulle. Jonne kiusas mua. Jonne kiusas mua Fortniteissa. Osa 5. Joo. Olkaa jossain... Leikkikäätte riiteille, että sillä saa paljon näyttökertoja. Kun kuollaan, niin voitte sanoa tekosyyksi, että kädet tärisi, kun pelaa sitä tubettajan kanssa. Joo. Niin. Mullakin tärisee kädet. Mun kädet tärisee, kun pelasin Idolin kanssa. Joo. Just näin. Jaa, mä en tajaksa, että... Jotkut silleen luulee, että tubettajat olisivat vihittu silleen ihmeellisiä ihmisiä, että... Niin. Ei ne niinku oo. Ainakin palvoo niitä, siis. Vaikki ei mullakin niitä mini-sieldejä. Uppista, mä noitan vain kun strappi. Voi. Aika hyvin laitettu. Hyvä kohta. Ihan voi osua jo. Joo. Varmasti joku juoksee. Kävellään sitä päältä, osuukohan se vei. Mitä? Mä en kuollut siihen, mitä tää on? En kuollut vastistään trappin, ei klikki. Vai... Raider ja Topi kärrä. Ihan tossa aikaa mä katsoin, että se oli... Varman. Tiimiläinen. Ei ehkä kärräkkä. Ei sitä voi tietää. Ei topittu. Siinä on Klinger. Joku yrittää... Kavereita mukaan. Voi sen rebootinkin hakea. Hyvä Topi. Joo hyvä. En mä taida. Monta siinä on? Topi ne stream snaippaa sua varmaan, vaikka sulla on striimiä päällä. Näkee, että Topi YT on pelissä. Topihan mun tää reboot-kardi. Sitten mä haluun kuolla.
mä menen vaan pakoon. Ota se reboot gunni. Siinä on se reboot gunni. Tai ei ollutkaan niin tahti. Missä kohta? Kolme heitä. Ajo tää, mitä, miksi näitä on niin paljon näitä äijää joka puolella? Kai tää seuraa mukaan. No niin. No niin, hyppäin. Me reboot gunni.